No, 30 metriä tässä vaiheessa, toiseksi viimeinen päivä. On aika paljon. Et se on melkein sama kuin katkaisis kokonaan poikki ton. Että onko tässä enää järkeä edes yrittää? Kun meitä on 9 täällä enää rakentamassa ja siinä vaiheessa, kun meitä oli 12, niin me saatiin se 18 palaa aika mukavasti päivän aikana. Ja nyt me tarvitaan 29 palaa. Niin saattaa olla, että tulee kiire tai jopa liian kiire niin, että se ei ole mahdollista. Oot sä laskenut sen 2 kertaa? Tästä poikki. Onko se sit vaan nipsnaps? Schnibbidi-schnapp. Pitkällä juoksulla, kun miettii, että kuinka paljon siihenkin on aikaa ja vaivaa käytetty siihen 15 moduliin, niin kyllä se vähän ärsyttää. Ja sitten kun oli itse seissyt siellä siihen asti sen valmiin sillan päässä ja nähnyt kuinka lähellä se meidän päämäärä on ja sitten nyt se onkin kauempana, niin kyllähän se harmittaa. Ei siinä mitään. Nyt rakennetaan ihan täysillä. Ja ihan varmasti saadaan valmiiksi toi. No lähdettiin ihan hirveällä häränraivolla rakentaa sitä. Raekuuro, no raekuuro ehkä hidastaa vähemmän, mutta suuria aaltoja tai kovaa sadetta sun muuta, niin tämä tehtävä muodostuu mahdottomaksi. Haluatko vielä ennen kuin menet siirtämään? Joo. Niin jeesata noin 2 hirveätä patukkaa tosta. Tää on hirveän mielenkiintoista tavallaan, että sä oot tällä hetkellä semmosessa pelissä mukana, että sä et yhtään tiedä, että mitä tuleman pitää, mistä tästä nyt loppupeleissä pelataan. Yksi vaan voi voittaa, niin tippuuko tänään loput vai miten se ratkaistaan sitten se voitto, niin se vähän mietityttää. Mitä jos laittaa 3 ja 3? Niin kuin näihin päihin. 1, 2, 3, 1, Niin, sillä voisi tehdä. Pyörä sinne alle ne ponttot, Niin, sitten sä 3. kävelet sen päälle ja katsot, että lähteekö nuo pöllöt helvettiin. Me purettiin sitä sitten se 30 metriä meidän siltaa, eli 15 moduulia. Ja nythän me otettiin sitten saman tien hommat. Me kurottiin oikeastaan ikään kuin hävitty osuus kiinni. Olisi niin makea nähdä se silta valmiina. Ajatuksia tulee ja menee ja me ei voida sitä estää, tätä liikennettä meidän pään sisällä, mutta me voidaan valita, että mihin taksin kyytiin me hypätään. Mä en ole ikinä halunnut jäädä vaan tulee makaamaan, vaan se, joka haluaa sieltä nousta ylös, mieluiten tyylillä. Tällä hetkellä meillä on ihan saakelin kova tahtotila ja tosi iso drive päällä.